No mutta on se aika ikävä tapa siis niinku miehistyä. Se että niinku jos se miehisyyden oppitunti on se, että olen tässä maailmassa yksin ja kukaan ei minusta välitä, niin se esim. Niinku parisuhteessa voi tehdä tosi hallaa. Sitten vaikka ei luota siihen omaan partneriin, koska se luottaminen on niin sairaan vaikeeta.